Kiitos Pekka, kiitos et kutsuit, kiitos. No niin, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Koska sulla on onnittelupäivä, onneksi olko oikein paljon ja tota, kiva nähdä, kiva nähdä. Ja Julle, käs paljon sanoo niin, terveisiä. No, hei hei, tervetuloa. Kiitos, kiitos. No, niin, minä haluan haata, onneksi olkoon. Hyvä, tervetuloa. Kiitos, kiitos, kiitos. Pidetään hauska. Juu. Kiitos. Kiitos. Joo, onko se on 7,5 päivä? Joo, kyllä. Nyt kerätään 8,5 päivä. Kiitoksia. Terve, onneksi olkoon edelliset. No niin. Juu, terve. Nyt se on vielä itselle. Hei, korjus. Näyttääks kaksi amerikkalaisia? Kiitos, kiitos. Pidetään hauska. No pidetään hyvä. Ootte hyvä sua, kun sä taas viitis kutsuttaa. No niin. No niin, oikein käsipäivä ja onnea. Kiitos. Sitten. Thank you.
Onneksi on poistettiin tuolta sopaksesta. Joo. Terveisiä. Tai mä voin pitää vielä vaikka toistaista. Ole hyvä ja onnea serkkupojalle. Morjens. Mitä onnitellaan? Kiitos. Tervetuloa. Kai vaan mäkin kuule heitänä. Onneksi. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. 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 Ja pitäisikö? Niin. Sä mennyt. Terve ja onneksi olkoon. Kiitos. Tässä se miehen ikkää. Tiedä sitä, jos epäus alkuu. Kyllä. Meille sitten vaan ykköstä. Tätä yhteistilaisuutta sit sillä lailla, että on kello 15.30 ruokailu ja siihen saakin pidetään semmoista pientä palaveria, että jokainen tuntee toisensa. On, että me vanhenemme. Ja tätä vanhenemista tapahtuu tietysti kun on lapsuus ja on nuoruus ja täysi-ikäisyys ja vanhuus. Vanhenemista vaan ei voi opetella mistään oppikirjoista. Se on kokemuksen tuomaa. Ja sinulle, Pekka, nyt on kerrynyt tätä kokemusta 70 vuoden ajalta.
Siitä me kaikki paikalla olijat haluamme sinua lämpimästi onnitella. Mutta se nyt ei ole tietenkään ainoa asia, miksi me Sepon kanssa tässä kotikentällä esiinnymme. Vaan toinen asia on se, että olet jo useaan kertaan kutsunut koolle meidät Sampusten mukulat. Ja niin kuin voitte arvata, niin kaikki nämä ihmiset, jotka täällä ovat kokoontuneena, ovat toinen toisilleen paljon tärkeämpiä kuin päältä voisi kuvitella. Siitä kaikesta haluamme lausua sinulle lämpimät kiitokset. Ja ehkä takataivossa vielä tyteä ajatus siitä, että jospa vielä kerran, vaikkapa ennen kuin Luukko ottaa sen toisen mestaruuden. Onnea vaikka kaikkien meidän puolesta. Thank you.
Happy.
nimeltäs Laaksosen Salme, Viitasen Maija, Saine Raija, Pauloksen Eila ja Engreni Ritva. Olka hyvä ja tulkka tänne. Ja poikki, Kurme Seppo, mä kutsun teitäkin tyttö nimeltäs. Laaksosen Pekka ja tämä Linruusi Heimo, kun mä olen oppinut nyt täällä yhden uuden nimeen. Ja Hurmen Pauli ja Loisken Kauko. Tytö menee vaikka siihen. Kaupunki Suomessa! Ei, hiljaa siellä! No niin, mutta se täytyy olla niin, että ne kirjaimet on kaikki paikalle silloin, kun nostetaan käsipystyä. Toinen kysymys, maidon tuottaja. Nyt melko varma sä, että itse poikin ei kannan enää nähdä niitä vaivaa. No niin, seuraava. Laulaja, joka ei vaihtaisi päivääkään pois. Laulaja, joka ei vaihtaisi päivääkään pois. Näytä sekoittako siellä nyt? Tytö, olka rauhassa, vaan pojalla on valmiita ja se on valmiita. Ja sitten seuraava kysymys. Myötä ja vastoin käymisten liitto. Kato sitten sen käännöksen. Ei käsi pystyä vielä. Joo, no niin. Nyt on tytöt on aikaisempaa. Ja sitten, tämä on kyllä vähän paremmin tämmöinen poikien kysymys. Kaljamerkki. Ja taas tytön pointti. Ei voittanut, palvelu väärin. No annetta molemmin pisteen, niin ei kukkuu sit mitään pahaa vielä kellään.
Ja sit polkupyörä ja nimi. Nyt voit tytö. Ala nyt. Mä nostin ennen kuin he. Ja sit seuraava, mies avaa naiselle yksikössä. No nyt on tytöt jo valmiina. Ja seuraava kysymys, virta. Ja nyt taas tytöt pikkasen hienosti koittivat. Ja sit seuraava, loistaa pimeässä. Ja 15.